No niin, tämmöiseen lääkelaskuun minulta on kysytty vastausta. Eli tämähän on pinta-alan mukaan, ihon pinta-alan mukaan tapahtuvaa annostelua. Mutta siis esikoululainen saa hormonilääkettä, jonka pitoisuus on 250 mikrogrammaa millilitrassa. Lääkettä on määrätty annostuksella 250 mikrogrammaa 1,73 neliömetriä kohti. Tämä Matiaksen esikoululaisen ihon pinta-ala on 1,14 neliömetriä. Kuinka monta mikrolitraa annos on? Ja sitten vielä käsketään pyöristämään vastaus kokonaisluvuksi matemaattisten sääntöjen mukaisesti. No niin, eli tiedetään Matiaksen pinta-ala, tiedetään annos pinta-ala yksikköä kohti. Tuo 1,73 neliömetriä saattaa vaikuttaa jotenkin vähän epämääräiseltä luvulta, mutta siis ymmärtääkseni, nyt en ole ihan varma olenko oikeassa, mutta näin me olen ymmärtänyt, että se on joku tämmöinen ihmisen pinta-alan keskiarvo. Eli sen takia se niin käy järkeä, että se on noinkin tuommoinen erikoinen luku tuossa. Eli 250 mikrogrammaa 1,73 neliöä kohti ja Matiaksen ihon pinta-ala on 1,14, niin lähdetään nyt siitä laskemaan ensin sitä Matiaksen lääkeannosta mikrogrammoina sitten. Eli taulukko, johon toiselle puolelle tulee mikrogrammat, toiselle puolelle ne neliömetrit. Ja niin kuin sanottu, niin tiedetään, että 250 mikrogrammaa 1,73 neliömetriä kohti. No Matiaksen pinta-ala onkin 1,14, joten kuinka monta mikrogrammaa sitten Matiaksen annos mahtaa olla. Ja ihan suoralla verrannolla 250 jaettuna x on yhtä kuin 1,73 jaettuna 1,14. Ja verrantohan ratkaistiin ristiin kertomalla, eli 1,73x on yhtä kuin 250 kertaa 1,14. Ja edelleen 1,73x on yhtä kuin 285. Sitten jaetaan tuolla 1,73 ja saadaan, että x on likimain 164,74 mikrogrammaa. Tuo tarkkuus riittää meille oikein vallan mainiosti sen Matiaksen lääkeannoksen laskemiseen sitten. No, sitten tietenkin tarvitaan toinen verranto, koska nyt pitää, siis lääkeannosta kysytäänkin mikrolitroina, ei mikrogrammoina, joten tämä pitää sitten vielä tuon lääkkeen pitoisuuden perusteella laskea tuo Matiaksen lääkeannos. Ja ensin tietysti lasketaan se millilitroina ja muutetaan ne sitten mikrolitraksi. Eli toinen verranto, toiselle puolelle mikrogrammat, toiselle puolelle millilitrat. Ja lääkkeen pitoisuus on 250 mikrogrammaa yhdessä millilitrassa, niin kuin tuolla ylhäällä lukee. Ja Matiakselle sitten pitää antaa 164,74 mikrogrammaa, joten kuinka monessa millilitrassa se määrä sitten mahtaa olla. Ja taas suoralla verralla eteenpäin 250 jaettuna 164,74 on yhtä kuin 1 jaettuna x. Kerrotaan ristiin, 250x on yhtä kuin 164,74. X on, niin tietenkin jaetaan 250 tässä vaiheessa ja sitten saadaan, että X on noin, tai itse tuo ihan tarkka arvo, 0,65896 millilitraa. Mutta sitten kun kysyttiinkin mikrolitrana, tätä pyydettiin pyöristämään kokonaislukuna matemaattisten sääntöjen mukaisesti, niin otetaan pilkku tuonne 3 pykälää oikealle ja sitten pyöristetään, niin siitä tulee 659 mikrolitraa noin. Eli tässäpä tämän tehtävän laskutapa ja vastaus. Kiitos.